No niin, nyt illan kuhveessa. Kävästäänpäs vähän täällä. Katsotaan huomista. Huomista päivää. Huomenna tapahtuu jotain erikoista. Hyvin erikoista. Niin, en tiedä, onko se nyt niin erikoista. Mutta ehkä pitkästä aikaa sanotaan tapahtuvaa. Pitkästä aikaa. Vuodesta 90, mikä kuusko se oli? Niin, kyllä. Joo, tässähän tää on. Se on lepopialle. Rumaa kuin mikä, sanovat jotkut katsojat. Tai ajattelevat, mutta me näemme tässä jo kaunokaisen. Kyllä sitä vielä hyvää syntyy. Syntyy. Tässä on paljon hyvääkin, vaikka se ehkä näyttää kauhealta. Mutta sä oot laittanut siihen penkiin. Voi ei vaan ole vieläkään kiinni. Joo. Eli huomenna olisi jotain tapahtuu tämän auton. En tiedä. Niin. Tämän auton suhteen. Ehkäpä se herää sen verran henki, että sillä voi käydä pienen lenkin. Joo, semmoista olisi tulossa sitten. Mutta pysykäähän kanavalla. Huomenna näemme.